iltaa kuulijat. Kuten kaikki tiedämme, tilanne on vakava. Olen nurkassa. Nyt vaaditaan yhteen hiileen puhaltamista. Maamme on ennenkin noussut vaikeuksista yhteisen tekemisen kautta. Ei sota yhtä miestä kaipaa, mutta kaikkien lomakorvaukset kyllä. Mutta aloitan pakolaistilanteesta. Meillä on meneillään suurin joukkojen liikehdintä sitten toisen maailmansodan. Joudumme kaikki kantamaan osamme siitä. Minunkin talossani istuu tällä hetkellä joukko ihmisiä katsomassa älypää-TVtä. Jostain ne tulivat, ja silloin ei kysellä, vaan autetaan. Joskus voi tulla taas meidän vuoromme. Suomen hallitus on kuitenkin tehnyt selväksi, että meille ei voi sanella asioita. Jos meitä painostetaan, suostumme mieluummin vapaaehtoisesti kuin taivumme saneltuun. Tämä on varmasti tullut selväksi kaikille asioita seuranneille. Mikäli auttamishaluja löytyy, voi ottaa yhteyttä Suomen Punaiseen Ristiin, niin kuin moni on jo tehnyt. Kiitos siitä. Taloutemme on henkihievereissä. Kilpailukyky on poissa. Tämä meidän on tunnustettava. Nyt ei ole itsekkyydelle sijaa. Meidän on pakko seistä yhtenäisinä tämän tosiasian edessä. Minä olen viettänyt asian tiimoilta unettomia öitä ja olen omat varallisuusjärjestelyni tehnyt. Kaikkien ei ole pakko. Mutta haasteet ovat niin suuret, että poliittisen kentän täytyy seistä yhtenäisenä. Nyt meillä on se tilanne, että demarit ovat aivan pihalla ja yksi hyvä päivystää hillotolpalla. Mutta kepulainen ei petä koskaan. Tämä on hyvä kaiken keskellä muistaa. Olemme myös kokeilleet kansainvälisen kilpailukyvyn kompensoimista korkeammalla veroasteella, mutta päin himputtiahan se meni. Nyt on siis yritettävä alemman yksikkökustannuksen kautta. Kaikkia se ei miellytä, mutta kannattaa kuitenkin muistaa, että olemme tässä tilanteessa, koska edelliset hallitukset yrittivät samaa. Syy, miksi sairaanhoitaja Sarilta viedään nyt enemmän on, että muut sektorit pystyvät laittamaan pahemmin hanttiin. Oikein se ei ole, mutta näillä mennään. Prosessikaavio on kärkihanke. Vatuloinneille ei ole enää sijaa. Tämä on viimeinen mahdollisuus korjata vientiteollisuuden ongelmat julkisen sektorin selkänahasta. Himputti. Nyt toi teledopleri jumittui. Missä on Laaninen? Ja anna kortti sitten. Banaanikärpänen. Banaanikärpäset ovat meille kaikille yhtä ajankohtainen ongelma. Vaikka kuinka yritämme estää asian räjähtämisen käsiin, tämän haasteen käymme läpi joka syksy. Ansoittaa voi viinietikan ja hunajan avulla, mutta se on pelkkää kosmetiikkaa. Ongelma pysyy, koska ne lisääntyvät kuin lestadikanit, joten kamppailu jatkuu. Tsemppiä. Anna kortti. Pyörätie. Joka vuosi tapahtuu tuhansia turhia onnettomuuksia, koska jalankulkijat liikkuvat äkkiarvaamatta sivuttaissuunnassa kevyen liikenteen väylillä. Tämä kaikki olisi estettävissä, mikäli pitäisimme valitun suunnan, emmekä lähtisi poukkoilemaan. Ja jos on pakko, silloin käy huonosti. Yhteiskunta ja yksityinen sektori kantavat kyllä seuraukset, mutta syy on yksilö. Anna kortti. Kenkä. Ei voi ylikorostaa hyvien jalkineiden tärkeyttä. Kuivat jalat pitävät lääkärin loitolla. Tätä maata ei rakennettu kroksit jalassa, koska niissä on reiät. Tämän me insinöörit tiedämme. Sua, Kuokka ja Jussi. Kroksit ei hyvä. Puuliiteriin kyllä, mutta ei kauppaan. Kansakunta on, miltä se näyttää. Kuten aliupseerikerhon Toropainen tapasi sanoa, jos on mahdotonta, niin se on. Anna kortti. Ei ole. Missä on Laaninen? Onko Laaninen jo?
Elämä ei ole pelkkää tarpomista. Kevennyksiäkin pitää olla. Kerron tähän väliin vitsi. Miksikä kutsutaan laihialaisen esinahkaa? Lainapeitteeksi. Kevennyksen jälkeen on palattava arkeen. Kyllä tämä tästä. Jokainen luopuu jostain ja hyvä tulee. Tulen jatkossa käyttämään viestinnän uusimpia keinoja, kuten Facebookia, Instaa ja väritelevisiota. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.